Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun hengesi kanssa. Hyvät kristityt, sisaret ja veljet Jeesuksessa Kristuksessa. Tänään on aihetta juhlaan. Siunaamme tehtäviinsä sanansaattajien lähetystyöhön lähtevät sekä kotimaisiin tehtäviin jäävät työntekijät. Tässä messussa tapahtuvan siunaamisen yhtenä tarkoituksena on muistuttaa, että kirkon työ ei ole yksittäisen ihmisen, vaan koko kirkon yhteinen asia. Kirkon työtä ei tehdä omien voimien varassa, vaan viime kädessä niillä voimilla, jotka tehtävän antaja lahjoittaa. Tässä messussa siunataan tehtäviinsä 8 medialähetys sanansaattajien työntekijää. Nuorisotyön ohjaaja Raili Tapio 10. työkaudelle Kroatian evankelisen kirkon seurakunta- ja radiotyöhön. Mediatutkija Eila Murphy 10. työkaudelle Far East Broadcasting Companyn palvelukseen tutkimustyöhön. Televisiotoimittaja Amarjit Chug ja luokanopettaja Marjut Chug hindinkieliseen televisiotyöhön Transworld Radio Intian palvelukseen. Diplomi-insinööri Jari Vähäsarja ja erityisopettaja Eeva Vähäsarja TVR Europen Lähi-idän ja Aasian mediatyöhön. Ja samalla siunataan uudet työntekijät täällä Suomessa. Sosionomi AMK, nuorisotyön ohjaaja Mirta Martin nuorten aikuisten verkoston määräaikaiseksi koordinaattoriksi sekä pastori, kauppatieteiden maisteri Timo Lankinen hallintopalvelujohtajan tehtävään. Rakkaat ystävät, Jumalan lapsiksi kastettuina meillä on oikeus tulla taivaallisen isämme eteen. Saamme kiittää häntä, tuoda hänelle ilomme ja huolemme, suunnitelmamme ja yhteiset toiveemme, yhteiset asiamme. Saamme rukoilla häneltä neuvoa ja johdatusta ja uutta voimaa elämäämme. Jumala puhuttelee meitä sanallaan. Ja kutsuu meitä tänään ehtoollispöytään. Hän tarjoaa meille anteeksi antoaan poikansa Jeesuksen Kristuksen kautta. Siksi tunnustamme hänelle syntimme näin sanoen. Herra, joka näet kaiken ja jolta kukaan ei voi salata mitään, sinä olet sanonut, ette tahdo syntisen kuolemaa, vaan odotat, että hän kääntyy ja saa elää. Katso minuun, armahda minua ja anna kaikki syntini anteeksi. Auta minua olemaan elävä jäsen seurakunnassasi. Olethan minut kalliisti lunastanut. Tahdon luottaa yksin sinun laupeuteesi. Ja olla siellä, missä julistetaan armon ja sovituksen sanaa. Raamatun sana vakuuttaa, että mikään kadotustuomio ei kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Hänen palvelijanaan julistan sinulle synnit anteeksi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra, Kristus, anna meidän.
korkeuksissa. Jumala, taivaallinen Isämme, sinä et tahdo, että yksikään luomasi ihminen joutuu hukkaan. Paljon enemmän kuin me etsimme sinua, sinä kannat huolta meistä. Anna meille herkät korvat kuulla kutsuva äänesi. Tätä rukoilemme Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen, amen. Jesajan kirjan luvusta 57. Korkea ja ylhäinen, hän, joka pysyy ikuisesti, jonka nimi on pyhä, sanoo näin. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä, mutta asun myös murtuneiden ja nöyrien luona. Minä virvoitan murtuneiden hengen ja herätän eloon nöyrien sydämen. En minä ikuisesti ole teihin vihastunut, enkä loputtomiin teitä syytä. Jos niin tekisin, teidän voimanne herpoaisi, eikä yksikään luoduistani kestäisi minun edessäni. Hetkeksi minä vihastuin tähän syntiseen kansaan, löin sitä ja käänsin vihassa kasvoni siitä pois. Harhautuneena se kulki omien halujensa teitä. Ne tiet minä olen nähnyt. Mutta nyt tahdon parantaa tämän kansan, johtaa sen askelia, tahdon antaa sille lohdutuksen. Sen surevien huulille minä annan ylistyksen hedelmän. Minä annan rauhan, rauhan lähelle ja kauas, sanoo Herra, ja minä parannan heidät. Ensimmäinen Pietarin kirje luvusta 5. Te kaikki, pukeutukaa keskinäiseen nöyryyteen, sillä Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Nöyrtykää siis Jumalan väkevän käden alle, niin hän ajan tullen korottaa teidät. Heittäkää kaikki murheenne hänen kannettavakseen, sillä hän pitää teistä huolen. Pitäkää mielenne valppaana ja valvokaa. Teidän vastustajanne saatana kulkee ympäriinsä, kuin ärjyvä leijona ja etsii, kenet voisi niellä. Vastustakaa häntä uskossa lujina. Tiedättehän, että veljenne kaikkialla maailmassa joutuvat kokemaan samat kärsimykset. Kaiken armon Jumala on Kristuksessa Jeesuksessa kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa. Vähän aikaa kärsittyänne hän itse varustaa, voimistaa, vahvistaa ja lujittaa teidät. Hänen on valta iankaikkisesti. Aamen. Nousemme kuulemaan tämän päivän evankeliumia. Luukkaan evankeliumin luvusta 15. Publikaanit ja muut syntiset tulivat Jeesuksen luo kuullakseen häntä. Fariseukset ja lainopettajat sanoivat paheksuen, tuo mies hyväksyy syntiset seuraansa ja syö heidän kanssaan. Silloin Jeesus esitti heille vertauksen. Jos jollakin teistä on 100 lammasta ja yksi niistä katoaa autiomaahan, niin totta kai hän jättää ne 99, lähtee sen kadonneen perään ja etsii, kunnes löytää sen. Kun hän löytää lampaansa, hän nostaa sen iloiten hartioilleen, ja kotiin tultuaan hän kutsuu ystävänsä ja naapurinsa ja sanoo heille, iloitkaa kanssani, minä löysin lampaani, joka oli kadoksissa. Minä sanon teille, näin on taivaassakin. Yhdestä syntisestä, joka kääntyy, iloitaan siellä enemmän kuin 99 hurskaasta, jotka eivät ole parannuksen tarpeessa. Tai jos naisella on 10 hopearahaa ja hän kadottaa niistä yhden, niin totta kai hän sytyttää lampun, lakaisee huoneen ja etsii tarkoin, kunnes löytää sen. Ja rahan löydettyään hän kutsuu ystävättärensä ja naapurin naiset ja sanoo,
iloitkaa kanssani, minä löysin rahan, jonka olin kadottanut. Yhtä lailla, sen sanon teille, iloitsevat Jumalan enkelit yhdestäkin syntisestä, joka tekee parannuksen. Aamen. Publikaanit ja muut syntiset tulivat Jeesuksen luo kuullakseen häntä. Näin alkoi tämä tämän päivän evankeliumi. Tässä virkkeessä tiivistyy oikeastaan se, mitä on olla kristitty ja mitä on kristillisen kirkon työ, myös sen lähetystyö. Elämän koettelemat, virheitä ja vääriä valintoja tehneet, joidenkin peräti syntisiksi luokittelemat, sanalla sanoen tavalliset ihmiset, tulevat Jeesuksen luo. He tulevat hänen luokseen kuullakseen häntä, sillä hänellä on annettavanaan hyvää. Jeesuksen sanoissa he kuulevat itsensä Jumalan viestin, jossa kerrotaan hänen rakkaudestaan ja huolenpidostaan. Ja juuri Jumalan rakkaus ja huolenpito ovat niitä aivan perustavia asioita, joiden varassa on turvallista elää. Kun Jeesus puhui aikalaisilleen, hänellä oli käytössään vain oma äänensä. Kun me omana aikanamme kuulemme Jeesuksen puheita ja vertauksia, ne välittyvät meidän korviimme usein sähköisten vahvistimien ja radiotekniikan välityksellä. Viestintävälineet vievät Jeesuksen sanat salaman nopeasti maailman kaukaisimpiinkin kolkkiin, myös sinne, missä eletään aivan tavallisen ihmisen elämää, sitä elämää, jonka keskellä Jumalan rakkaudella ja huolenpidolla on aina sijansa. Kulttuurit ja elinympäristöt vaihtelevat, tavat ja uskomukset poikkeavat toisistaan, mutta pohjimmiltaan ihminen on sama kaikkialla. Elämältä odotetaan paljon, ja elämä koettelee yhtä lailla, oltiinpa sitten Amerikassa tai Aasiassa, Euroopassa tai Afrikassa. Juuri tämän vuoksi kokemusta Jumalan rakkaudesta tarvitaan aivan kaikkialla. Tänään siunaamme tehtäviinne teidät, sanansaattajien lähetit ja kotimaan työntekijät. Nykyaikainen viestintätekniikka on teidän työvälineenne. Tavalla tai toisella te olette sen kanssa tekemisissä päivittäin. Mutta koskaan tämä tekniikka ei sinänsä ole työnne varsinainen sisältö. Teidän työnne varsinainen sisältö on Jeesus Kristus, hänen sanansa, hänen työnsä. Hän antaa sisällön ja merkityksen kristilliselle kirkolle, sen työlle, myös sen lähetystyölle. Hänellä on annettavanaan hyvää jokaiselle ihmiselle kaikkialla maailmassa. Mutta mitä tuo hyvä mahtaa olla, joka Jeesuksella on annettavanaan ja jonka palvelukseen teidät, sanansaattajien lähetit ja työntekijät, tänään siunataan? Tästä hyvästä kertoo Jeesus tutussa vertauksessa, jossa paimen lähtee etsimään kadonnutta lammasta. Jumalan rakkaus ja hyvyys käyvät vertauksessa ilmi monin eri tavoin. Yksikin ihminen on tärkeä. Paimen jätti muun laumansa yhden eksyksiin joutuneen takia. Tässä ei nyt pohdita sitä, minkä takia kadonnut lammas lähti omille teilleen. Tärkeintä on, että tämän yhden kadonneen vuoksi paimen on valmis näkemään vaivaa ja ottamaan riskejä.
Lähetystyössä on tärkeää pitää mielessä ihminen ainutlaatuisena persoonana. Häntä varten työtä tehdään. Silloinkin, kun vaikkapa radioaalloilla tavoitetaan tuhansia kuulijoita, ajatuksissa on pidettävä yksittäinen ihminen, hänen elämäntilanteensa, hänen tarpeensa, unelmansa ja toiveensa. Ihmiset eivät saa olla kirkolle koskaan mitään kasvotonta massaa, vaan tulee ymmärtää, että jokainen ihminen, jokainen persoona on luotu Jumalan kuvaksi. Tämä tarkoittaa, että jokainen ihminen on ainutlaatuisuudessaan Jumalan luomana olentona hänen rakkautensa eittämätön kohde. Jeesuksen vertaus kadonneesta ja jälleen löytyneestä lampaasta muistuttaa, että me ihmisinä kuulumme yhteen sen vuoksi, että me kuulumme Jumalallemme, joka on meidät luonut ja joka on meille elämän antanut. Me olemme osa Jumalan luomaa maailmaa. Maailmaa, joka on tarkoitettukin olemaan yhteydessä luojaansa. Jos meidän ihmisyydestämme, meidän ihmisenä olemisestamme, jos siitä puuttuu yhteys Jumalaan, meiltä on samalla kadonnut yksi tärkeä ihmisyyden ulottuvuus. Tämän vuoksi kadonneen Jumalasuhteen löytyminen on kuin kotiin palaamista, lauman yhteyteen saapumista, pääsemistä kosketukseen ihmisyyden syvimpien juonteiden kanssa. Tähän ihmisyyteen, josta nyt on puhe, siihen kuuluu epätäydellisyys, rajallisuus ja kokemus siitä, että kaikkia elämän asioita ei vain voi hallita. Kun me olemme eksyksissä, hakoteillä, kun me emme tiedä, mihin suuntaan tulisi kulkea, me kohtaamme oman neuvottomuutemme, meidän oman voimattomuutemme. Jeesuksen vertauksessa paimen oli aloitteellinen. Hän rakasti hukkaan joutunutta, hän lähti etsintämatkalle ja lopulta hän löysi kadonneen. Epätietoinen ja jopa hätääntynyt, laumasta kauas pois joutunut, pääsi lopulta turvaan. Ja millainen olikaan tuo paimenen ja kadonneen lampaan kohtaaminen? Huomatkaa, paimenen ei kerrota sanoneen ainuttakaan moitteen sanaa. Ei minkäänlaista syyttelyä siitä, että niin paljon piti vaivaa nähdä, ja että muut lampaat piti jättää oman onnensa nojaan tämän yhden raukan takia. Tämä paimen ei toru eikä soimaa. Hän ei soimaa erehtynyttä ja omille teilleen lähtenyttä. Sen sijaan meille kerrotaan, kun paimen löytää lampaansa, hän nostaa sen iloiten hartioilleen ja kotiin tultuaan, hän kutsuu ystävänsä ja naapurinsa ja sanoo heille, iloitkaa kanssani. Minä löysin lampaani, joka oli kadoksissa. Kristillisen uskon ytimessä on näkemys ihmisen ja Jumalan suhteesta. Sellaisesta suhteesta, jossa Jumalan armo ja rakkaus voittavat meidän ihmisten vajavuudet, kovuutemme, meidän paatumuksemme, meidän syntimme, epätoivomme, voimattomuutemme, neuvottomuutemme, meidän epätäydellisyytemme ja rajallisuutemme. Kristillisen uskon ytimessä on ilo, josta meille tänään kerrotaan. Se ei ole ainoastaan iloa, joka syntyy hukkaan joutuneissa, kun heidät on löydetty ja kun he kohtaavat armollisen ja rakastavan Jumalan. Se on paljon suurempaa iloa, sitä iloa, jota taivaassa koetaan, kun kadonnut on löytynyt ja kun hänet on lempeästi kannettu takaisin sinne, mihin hän kuuluu. Hyvät tehtäviinne siunattavat,
Lähetystyössä ja laajemminkin kirkon työssä on kyse yksinkertaisista ja aivan ennen kaikkea hyvistä asioista. Jumalan rakkaus, hänen armonsa sekä ilo, jonka ne synnyttävät, kuulukoon ja näkyköön teidän työssänne monin eri tavoin. Miten paljon näitä asioita meidän maailmassamme tarvitaankaan? Ja hyvä koolla oleva, kuulolla oleva seurakunta, näiden hyvien asioiden, Jumalan rakkauden, armon ja niiden aikaansaaman ilon välittämistä, me emme saa ulkoistaa yksin omaan lähetystyöntekijöiden tehtäväksi. Näkykööt ja kuulukoot ne voimakkaasti meistä kaikista, meistä kristityistä, missä ikinä kuljemmekin ja mitä ikinä teemmekin. Aamen. Tunnustakaa nyt uskonne yhdessä seurakunnan kanssa. Minä uskon Jumalaan, Isään, kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen, Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän, kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Jumala antakoon teille armonsa niin, että pysytte uskossa, jonka olette nyt tunnustaneet, ja että palvelette Kristuksen kirkkoa oikein ja uskollisesti. Siunatkoon sinua, kaikkivaltias, armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Siunatkoon sinua, kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Siunatkoon sinua, kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Siunatkoon sinua, kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Siunatkoon sinua, kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Siunatkoon sinua, kaikkivaltias ja armollinen Jumala,
Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Siunatkoon sinua, kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Siunatkoon sinua, kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Rakkaat kristityt, olemme yhdessä siunanneet nämä sisaremme ja veljemme lähetystyöhön. Tukekaa heitä heidän tehtävissään ja kantakaa heitä rukouksissanne Jumalan eteen. Jeesus sanoo, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua siitä, että olet pyhässä kasteessa liittänyt seurakunnan yhteyteen nämä lapset. Emilia Matilda Heinilä, Inka Olivia Helin, Sisu Juha Johannes Huhtala, Mikael Markus Hyvönen, Jaso Aulis Alexander Kukkonen, Iiris Ihanne Leisti, Sanni Elliina Leppälä, Selma Ilona Leppälä, Joa Valtteri Nevalainen, Luka Joel Christian Nigander, Jenna Eveliina Päivinen, Suvi Olivia Ruusila. Anna seurakunnan olla heille vapahtajan sylinä ja hengellisenä kasvupaikkana. Auta heidän vanhempiaan ja kummejaan rakastamaan heitä ja luomaan heille turvallinen koti. Pyhä Jumala, kiitos rakkauden lahjasta. Kiitos, että olet luvannut siunata koteja. Siunaa Ossi-Pekka Katajaa ja Kirsi Hannele Mankilaa. Siunaa Risto Kaarlo Elias Viinikkaa ja Kaisa Karoliina Lämsää. Siunaa Erkki Tuomas Viljasta ja Anna-Mari Poikselkää. Siunaa Dan Christian Puhaa ja Niina Marianne Lainetta. Auta kaikkia näitä avioliittoon aikovia rakastamaan ja palvelemaan toisiaan uskollisesti, antamaan toisilleen anteeksi ja kulkemaan vaikeuksienkin läpi sinulta apua rukoillen. Taivaallinen Isä, me rukoilemme niiden puolesta, jotka kantavat kuoleman surua. Sinä annat elämän ja asetat päivillemme määrän. Olet kutsunut keskuudestamme pois Osmo Kalervo Almgrenin 75 vuoden iässä. Leo Hämäläisen, 75 vuotta, Raija Markit Sairanen, 71, Mirja Helena Ollikainen, 67, ja Lahden ortodoksisesta seurakunnasta Jaakko Kairosalo, 75, Hauhon seurakunnasta Kauko Lauri Fabian Langström, 69, ja Riihimäen seurakunnasta Marko Tapani Toivasen, 40 vuoden iässä.
Kiitos, että annoit heidät elämäämme. Ole lähellä surevia omaisia ja tuo lohdutuksesi surevien omaisten elämään. Rukoilemme yhteisten asioiden puolesta. Herra, me tuomme eteesi tänään matkaan siunatut Sansan lähetystyöntekijät. Vahvista, rohkaise ja tue nuorisotyönohjaaja Raili Tapiota hänen palatessaan Kroatiaan. Mediatutkija Eila Mööpiä hänen jatkaessaan FEPSin palveluksessa. Televisiotoimittaja Amarit Tsukia ja luokanopettaja Marju Tsukia heidän lähtiessään Intiaan. Sekä diplomi-insinööri Jari Vähäsarjaa ja erityisopettaja Eeva Vähäsarjaa heidän lähtiessään TVR Europen palvelukseen. Herra, me tuomme sinun eteesi tänään työhön siunatut Sansan uudet työntekijät Suomessa. Isä, anna iloa, voimaa ja viisauttasi Timo Lankiselle, hallintopalvelujohtajan, ja Mirta Marttiinille, nuorten aikuisten verkostokoordinaattorin tehtävään. Herra, me pyydämme siunaustasi kaikille Sansan tukemille kristillisille radio- ja satelliitti-tv-ohjelmille sekä internet- ja mobiilihankkeille. Anna yhä uusien ihmisten löytää toivon sanoma näiden välineiden kautta ja oppia tuntemaan sinut omana vapahtajanaan. Isä, kiitos, että saamme toteuttaa poikasi antamaa lähetystehtävää maailmassa. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyötä. Haluamme kantaa eteesi seurakuntamme nimikkolähetit ja nimikkokohteet Euroopassa, Aasiassa ja Afrikassa sekä nuorten kummikohteen Mauritaniassa. Tänään erityisesti haluamme siunata seurakunnan tukemaa radiolähetystyötä Afarheimon parissa Etiopiassa ja lähialueilla. Siunaa kirkkomme lähetystyöntekijöitä kaikkialla maailmassa. Anna heille varjeluksesi heidän työhön, tue ja ohjaa heitä. Siunaa myös heidän yhteistyökirkkojaan ja sen jäseniä. Kiitos siitä, että evankeliumin ilosanoma saa koskettaa kaikkia maailmassa. Kiitos, että olet antanut meille lähettäjän tehtävän. Suo, että saisimme uusia lähtiöitä ja lähettäjiä, sillä antamasi työ on edelleen kesken. Kirkasta meille itsesi. Anna voimaa tähän tehtävään. Tue meitä. Herra, ilman sinua me emme saa aikaan mitään. Kiitos, että sinä siunaat sen työn, mitä me lähettäjät teemme. Isä, me rukoilemme niiden puolesta, jotka ovat sairaita. Muista myös niitä, jotka kärsivät yksinäisyydestä ja turvattomuudesta. Me rukoilemme niiden puolesta, joita painaa taloudellinen ahdinko, raskaat työpaineet ja työttömyyden taakka. Rukoilemme kaikkien sorrettujen puolesta sekä niiden puolesta, joita halveksitaan erilaisuuden tähden. Auta meitä huomaamaan ympärillämme oleva hätä ja auta meitä kantamaan toistemme taakkoja. Rakas Jumala, siunaa meitä ja koko maailmaa. Suo meidän tuntea, että sinä olet Jumalamme ja me sinun kansasi. Ole kanssamme ja kaikkien maailman ihmisten kanssa, tuomassa sydämiimme rauhaa ja sinun rakkautta. Iloitsemme suuresti siitä, että 40 vuotta täyttävä medialähetys Sanansaattaja voi lähettää myös uusia työntekijöitä yhteistyökumppaneiden palvelukseen. Lähetystyöntekijät Eeva ja Jari Vähäsarja lähtevät medialähetysjärjestö TVR
Euroopan, Lähi-idän ja Aasian työhön. He aloittavat työnsä Itävallassa syyskuussa. Marjut ja Armjit Tsuk matkustavat lokakuussa New Delhiin. He käynnistävät TVR Intian kanssa hindunkielistä televisiolähetystyötä. TV on kokonaan uusi aluevaltaus TVR Intialle. Ja keräämme kolehdin uusien työntekijöiden lähettämiseen ulkomaille. Se tekee tämä kolehti myös heidän lähtönsä mahdolliseksi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä siunaamme tämän kolehdin. Aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme. Ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta, ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristinpuussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä, te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan
ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Me julistamme hänen kuolemansa, me todistamme hänen ylösnousemustaan, me odotamme hänen tulemistaan kunniassa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtias Isä, pyhän hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Amen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun Jeesus sanoo, tulkaa, sillä kaikki on jo valmiina. Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään. Jääkää Herran rauha. Kiittäkäämme Herraa. Jumalalle kiitos, alleluja, alleluja, alleluja. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten.